esiliyormuşum. Kuusi, seitsemän.
Yksi. Sarjaa penkissä. Kaira saa mitä eteen. 2,20. Nyt tehdään 100 tähän jaksi. Toki pitää isokin paine käyttää välillä, mutta pääsääntöisesti. Jännitellään sitä lihasta, sitä vastusta vastaan, niin hirveästi sanottuna. Yes.
Lyhyt ja ytimekäs tehokas reeni. 3-4 ja apat 3 työsarjaa. Käykö? Okei. Okay. Eli tiimin uusi jäsen, Artturi, aivan mahtavaa, että saatiin ukko tiimiin. Mahtavaa, että tuli. Hieno olla tiimissä. No. Eli mitä tähän sanois? Kevään kisoissa pitkästä aikaa oli mahtavaa olla katsomus, ainakin kehorakentajan lavalla. Se oikeasti oli niinku, oli mahtava. Näytti, siis oli lihaksia ja oli kunnossa. Paljon oli kisapainoja? 116. Aika kovat massat pituttaa. 183. Joo. Kovat on massat kyllä lavamassaksi. Ja meillä oli hyvässä kunnossa. Mitäs paino nyt kisojen jälkeen? Nyt on 120. Mihin on tarkoitus veivaassa? Onko joku tietty tavoite? No, siis mä en oikein tiedä. Mä oon sitä syksyä miettinyt. Okei. Siinä pitäisi kohta aloittaa jo tietty. Niin. Sitähän sitä ei kannata kovin jos veivaa. Niin. Mut jos ei sinne, niin kyllä sit saa nousta. Niin sanoo. Toisaan se hieno nähdä syksyllä Artturilla vaan, että miten roppa toimii, miten jaksaa, se on tärkeä. Katsotaan, että on reeni, tosi siis näköistä reeniä. Nämä reenat 6 kertaa viikkoon, 2 kertaa päivässä. Joo, tai se tulee nyt 8 päivää tulee. Okei. Okay. Tulee niin kuin, ootas nyt, 3 treeniä, 2 treeniä päivässä ja sitten taulu. Niin. 8 päivää tulee 12. Kauheet reenimäärit. Äijä käy mennä töissä notkumassa ovella yöksi. Ei voi kuin ihmetellä palautumista, mutta hyvin kun toimii. Ja sua on Aki Valamenta, mä en saakin. Joo. Aika kauan niin yhteistyötä. Olisiko 7 vuotta? Aki just manas, kun sen sua nyt tänne hymyä ja poseraamaan, kun manasin. Vihdoinkin sieltä irtos vähän hymyä lavalla. Joo. Mutta silloinhan se on aina, kun on kunnossa ja on siinä mukava olla se lavalla. Niin. On siellä erilaista. Itse en muista 97, kyllä se oli hyvä hymy, mutta 98 oli paska. Anteeksi, huono. Niin ei siinä paljon hirveästi naurattanut. Joo, niin. Ja se näin vielä. Mitäs vielä? Se syksyä nyt mietit, SM. Joo. Se on siellä, jos pääsi vaan jaksa vetää sinne asti. Niin. Joo. Silloin kisojen jälkeen heti mä mietin, että ei jaksa. Joo, se on varma, että sinä joo, ei kyllä. Joo, nyt koko ajan mitä pidemmälle menee, tuntuu nyt, että on koko ajan vähän kunnossa. Joo. Nyt otettiin rinta ja illalla sitten vielä jalat. Joo, etkö veiksi vähän. On kova sitten. Ja sitten töihin. Sitten. Ja kyllä tällä töihin. Joo. Mutta ei mitään, hienot saatiin tiimiä jatketaan jossain vaiheessa Artturin sisään.